Ja nyt on sitten päivä 17. Ja tässä on otsikkona: älä mene lankaan. Ja tämä on ensimmäinen osa. Seuraavien raamattujen sanoja käyttävät opettajat, jotka vastustavat käskyä, että Jumalan tahto on parantaa. He tulkitsevat usein jakeita väärin todistaakseen, että on aikoja, jolloin Jumala haluaa sinun olevan sairas. Ensimmäinen kohta siitä. Vanhuskas kärsii paljon, mutta Herra pelastaa hänet kaikesta. Psalmi 3, 4, 20. Tämä jae ei sano, että vanhuskaiden täytyy kärsiä monista sairauksista ja heikkouksista. Tässä jakeessa käytetty sanalla kärsi ei ole mitään tekemistä sairauden kanssa. Se tarkoittaa vainoa, vaikeuksia ja koettelemuksia. Kristus ei kantanut vainoja, koettelemuksia ja vastoinkäymisiä meidän puolestamme. Hän kantoi meidän syntimme ja sairautemme. Matteus 8, 17. Ja sitten toinen. Sillä joka Herraa rakastaa, hän kurittaa. Ja hän rankaisee riisillä jokaista, jota hän rakastaa. Jumala kohtelee sinua kuin poikiaan. Sillä missä on poika, siellä on isänsä. Sillä missä on poika, jota isä ei kurita. Jos jäisitte ilman kuritusta, kun kaikki muut saisivat osakseen sitä, olisitte aviottomia poikia, ettekä aitoja. Hebrealaiskirja 12.6.8. Nämä jakeet eivät sano, ketä Herra rakastaa, hän tekee sairaiksi tai lyö rutolla. Sana aga tulee kreikan sanasta, joka tarkoittaa opastaa, kouluttaa, kurittaa tai opettaa. Samalla tavalla kuin opettajat, jotka opastavat opiskelijaa tai vanhempaa opettamaan lapsille jotain. Kun vanhemmat kouluttavat lapsiaan, he voivat käyttää erilaisia menetelmiä ohjatakseen heidät oikealle tielle. Mutta rakastava äiti ja isä ei koskaan käyttäisi sairautta tähän tarkoitukseen. Aamen. Jatkuu Lukke.